pikkasen enemmän menee siellä lopussa. Jussi vähän lintsaa siellä, etuosa vähän karkaa. Menee ihan hyvin. Pikkusen saat vasemmalta pidättää enemmän. Eetukin varsinkin siellä loppumetreillä alkaa vähän etuosalla karata. Takajalat ei enää tulekaan niin selvästi. Hyvä Aleksei. Uusi pidäte taas lähtee vyörymään se käynti, niin hidastutat etujalat odottamaan. Aina tarvittavan napakka pidäte ja sitten käsirentti. Nyt lähti Eetu vähän kaulamutkalla karkuun. Silloin voit jopa vasemmalla vastakkaisella pohkeella vähän ohjata sen etuosan sirpa